hirveästi, niin ehdin varmaan käymään tuolla kapakoissa, niin kuin ehkä nuorempana. Minkä tyyppisissä kapakoissa viihdyt? No ihan rehellinen vastaus on, että en käy minkään tyyppisissä kapakoissa, enkä kaipaa minkään tyyppisiin kapakoihin. Ne eivät ole minun juttuni. No hyvä. Hyvä. No, sehän kuulostaa just esimerkiksi presidentillekin sopivalta arvovalinnalta. No se ei ole arvovalinta. Mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä hankalampaa on kuulla tai saada puheesta selvää, jos taustalla on kova hälinä ja se ahdistaa itseäni suuresti tuollaisissa paikoissa. Se on tietysti totta, kyllä. Ja sinä olet vielä niin kuin nuorempi kuin minä, että kärsin ihan samasta, että se taajuus, että puheen taajuus hukkuu musiikin alle tai jonkun muun hälyn alle. Itse asiassa Roballa on Riffi-niminen paikka, joka on työmatkani varrella. Ja muutaman kerran viimeisten vuosien aikana on tullut kesällä semmoinen heräte kotimatkalla, että nyt tekee tavattomasti mieli juoda olut. Ja sitten mä olen pysähtynyt siinä ja siellä on todella hyvää musiikkia. Ja hyvällä musiikilla tarkoitat mitä? No se on hyvin metallihenkinen paikka. Kaikki en seuraa mitenkään tätäkään genreä, enkä musiikkimaailmaa, enkä sen tapahtumia muutenkaan, enkä tunne kaikkia biisiä, joita siellä soi, mutta ne ovat järjestelmällisesti hyviä ja äänenvoimakkuus on juuri oikea. Ja annoin tästä joskus henkilökunnalle palautettakin, että kylläpä onkin volyymi sopivalla tasolla. Se ei häiritse lainkaan keskustelua, mutta se on juuri riittävän kovalla, että jos haluaa keskittyä nauttimaan musiikista, niin sekin onnistuu. Aika hyvä. Mutta että jos sinä menet johonkin ulos istumaan, niin sinä mieluiten nimenomaan haluat keskustella, ymmärsinkin oikein? No, äsken mainitusta syystä se ei useinkaan ole mahdollista ja sen takia pyrin välttämään sellaisia paikkoja, joissa on kova hälinä. Joten en voi sanoa, mistä erityisesti nauttisin kapakassa, koska ei käy siellä. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night